niin, terveisiä täältä Tampereen hevosmessuilta. Mä oon Stella Hagelstam ja mä olen täällä B-Vertigo-standilla tänään tullut sitten miltei suoraan Barcelonan auringon alta kilpailumatkalta. Mä olin siellä kahden hevoseni kanssa kilpailemassa ja kaksi kansainvälistä kisaa tuli kilpailtua oikein tosi hyvillä tuloksilla. Ja se on nyt sitten tämän kauden ensimmäinen ja viimeinen kansainvälinen kisa mun puolesta, koska mä siirryn nyt tästä sitten suoraan äitiyslomalle ja palaan sitten toivottavasti heti syksyllä takas kansainvälisille kilpailuareenoille. Ja sen verran vähän tunnelmia täältä messuilta, eli todella paljon ihmisiä täällä tänään ja oikein positiivinen yllätys oli, että pitkät jonot aamulla oli tänne sisälle ja täällä tuntuu olevan oikein paljon innokkaita seurailijoita. Sitten vielä muutama treenivinkki kaikille tästä alkukaudesta, eli muistakaa huolellisesti huolehtia hevostenne kunnosta ja ruokinnasta, ratsastuksesta ja hyvästä valmennuksesta. Ja käykää hakemassa paljon ammattilaisilta apua kisakautta varten, niin saatte varmaan oikein hyvät tulokset aikaiseksi. Ei muuta kuin hyvää kesän jatkoa ja kevään jatkoa teille ja moi moi täältä!